Päivä 3. Aamu kello 9 lähdetään. Päivä 3 ensimmäinen aktiviteetti on murtsikkahiihtoa. Eli täällä ollaan. Pussi tiputti meidät tänne kello 10 ja meillä on 2 tuntia aikaa hiihdellä täällä lumisessa metsässä. Eilen mä en kuvannut kauhean paljon, koska oli -20. Mentiin hiihtää tai laskettelee levillä, mutta vaan 4 tuommoista rinnettä oli auki 44. Niin eilen oli kuitenkin laskettelupäivä ja lasketeltiin noin kello 4:30 saakka. Sitten sen jälkeen mentiin saunomaan. Eli oli semmonen saunomispaikka, jossa oli myös poreallas ja sitten avantoa. Siellä paikassa ne sanoi, että perinteisen tarun mukaan pitää mennä ensin avantoon ennen saunaan. Niin kaikki meidän ryhmästä ekana menisi avantoon ja sitten vasta sen jälkeen mentiin saunaan ja porealtaaseen. Mut sit joo, tänään tää ensimmäinen juttu on murtsikkahiihtoa. Ja on vaan -5, niin tuntuu tosi lämpimältä. Tästä te näette vähän karttaa, eli tässä on Levin keskus, eli keskusta. Ja sieltä ollaan tultu bussilla tähän kohtaan. Ja sitten täällä on näitä hiihtopolkuja. Ja ei ole niin monta hiihtopolkua vielä auki. Ne vielä lumettaa niitä, kuten näette tuolla. Toi on tommonen lumitykki ja se levittää lunta. Eli kohta täällä on enemmän latuja auki. Mutta nyt tää päälatu, eli tämä on auki. Sitä voi hiihtää edestakaisin. Ja oon nyt hiihtänyt tunti 15 minuuttia. Niin vielä tässä kerkee vähän hiihtää. Se on nyt 0 astetta. Eli kohta menee jo plussan puolelle, mikä on vähän huono juttu näiden latujen suhteen, koska jos tää lumi on liian märkää ja lämmintä, niin sitten nämä ladutkin menee ihan pilalle. Ja sitten jos tulee kylmä, niin sitten ne jäätyy ja sitten on huono hiihtää. Mut joo, täällä ollaan. Ja tää on jo meidän ensimmäinen aktiviteetti päivä 3. Ja joo, jos ette ole ikinä hiihtänyt ennen, mä voin vähän näyttää, mitä mulla on. Eli nää on siis murtsikkasukset. Ja sitten jaloissa pitää olla tämmöiset monot. Ja sitten, tossa on joku ötökkäkin kulkee tossa. No niin, mut sitten tää mono on suksissa kiinni. Ihan tästä edessä on semmonen klippi, että muu osa jalasta voi tälleen nostaa. Ja sit se on tästä edestä kiinni. Eli tällä sen sitten avaa ja laittaa kiinni tuon etuosaan. Ja sitten on 2 saupaa ja niillä voi sitten auttaa hiihtämistä. Eli jos katsotte näiden tekniikkaa, esim. Toi nainen, niin se vähän työntää sauvoilla eteenpäin. Ja sitten koska tää on tämmöistä aika fyysistä urheilua, niin tulee aika herkästi kuuma. Niin mullakin on vaan tää talvitakki ja sitten 1 tämmönen aluspaita. Ja sitten mulla on, miten mä näytän. Ja sitten mulla on nämä ulkohousut ja sen alla nämä pitkät alushousut. Ja mulla oli jo aika kuuma, kun mä tuolla hiihdin. Mutta tietysti jos mä vaan seisoskelen tässä, niin sitten tulee vähän kylmä. Niinku mun sormet on nyt vähän kylmät. Mut joo, mä menen nyt vähän hiihtää enemmän, kun on 40 minuuttia aikaa. Ja sitten seuraavaksi me mennään kattoo poroja. Se on meidän toka aktiviteetti, niin nähdään sitten siellä.
tultiin tänne paijaamaan näitä poroja ja noi omistajat antoi meille vähän jäkälää ja meillä on nyt vähän aikaa kierrellä täällä porojen kanssa. Tuolla mun takana niitä näkyy. Niitä voi vähän paijata selästä ja sitten ne on kyllä vähän semmosia, että ne tulee syömään kädestä ja sitten jos huomaa tai haistaa, että ei ole mitään kädessä, niin sitten ne heti lähtee pois. Tuolla takana niitä näkyy aika paljon. Et kesällä ne asuu metsässä ja sitten lokakuussa ne tuodaan takas tänne kotipihalle. That one to your right hand. Nyt se joku fysi. Left hand. Are you left or right-handed? Right. Ah. Jag vill gärna nästan mer för vilken liksom. Nyt me tultiin sisälle vähän lämmittelee, juodaan kahvit, syödään piparia ja ollaan tämmöisessä mökissä ja kohta ne kertoo meille vähän enemmän poroista ja minkälainen elämä heillä on täällä pyörittämässä tätä poropaikkaa. Yes. Are you saying that of the 200,000 reindeers, 200,000 reindeer here in Finland. are those all owned by someone or is also wildlife? So here in Finland, all reindeer they are owned by the people. So there's no discounted wild reindeer, so there is no wild reindeer. Here in Finland, outside the reindeer herding district, we have a small population of forest deer that is very close relative to the reindeer. Mä juon vähän glögiä ja syön piparia ja me odotetaan täällä husky-ajelulla, jotka on tuolla. Niin kohta mä pääsen ajaa 500 metriä noilla huskeilla. Me mennään vähän lyhyempi matka, kun täällä ei ole niin paljon lunta, niin sen takia se on turvallisempaa näille huskeille mennä vähän lyhyempi matka. Mutta jos katsotte tuolla, niin 2 voi mennä samaan aikaan. Okay. Hanna! Oh, you can smell the dogs. Don't move. Yes, I live South Finland. Kijk de hele tijd weg. They bring the ducks here just that's why we can bring them here because they need to run. And in the summer, what do they do? Do they train? They spending the holiday and they have a very big area.
seuraavana mennään tämmöiselle moottorikelkka-ajelulle. The snowmobile easier than to ride a car, I say, because there is less things to do, less things to like press and move. Kohta lähdetään! 1, 2, 3.